Moikka kaikille! Eli tuolla on Jasmin. Ja tänään me kuvaamme tunnesittelyvideon. Eli tosta tullaan tallille ja tuolla on tarhat. Siellä. Siinä on koirien häkki tai joku ulkohäkki ja sitten tossa on toi rehuvarasto. Ja nyt tarhoi on 3. Ja tossa on sitten kenttä. Siinä on kenttä. Eikö se ole 20 × 40? Joo. Ja tässä on sitten toi puomi, missä voi laittaa hevosia valmiiksi. Eli sitten kun tästä ovesta mennään sisälle, niin siellä on sitten tallikämppä, eli siellä on sänkyjä ja kaappi ja pöytää ja tälleen. Tallityttö hommissaan! Sitten täällä on meidän hieno satulahuone. Sitten siinä on meidän harjat. Sitten siellä on tämmönen ensiapulaukku. Tuolla on kypäröi. Tuossa on jotain riimuja, riimunarui. Tässä on juoksutusviiroja. Niin. Ja sitten tässä on näitä satuloita. Eikö ne ole yksäreitä? Joo. No siis ainakin tästä yksäri. toissa on yksäri toi. Yksäri. Ja tää kaksi on tavallaan yksäreitä. Niin tavallaan. Sitten tässä on tämmönen, missä on tämmösiä. Mitä siellä nyt onkaan? Niin tommosia pesuvälineet ja heijastiliivejä ja pyyhkeitä ja jotain tällaisia. Jotain muuta krääsää. Niin. Ja sitten täällä on myös tällaisia yksäriä. Näitä. Juttuja. Näitä. Ja sitten tässä on suitset. Mitä tää on? Printisuitset. Ja muutenkin tuossa on jotain radioa ja tällaista. Lämmitintä. Jotain lämmitintä. Joo. Ja sitten tuossa on leipiä. Esimerkiksi leiritti sellaiset. Ja sitten, kuinka monta. Sitten tässä on karsinat. Eli tässä on nyt niinku 2, 4, 6 karsinaa. Ja tässä on nämä pidikkeet. Sitten tässä on nämä tällaiset hienot seistit, mitkä ne on? Niinku nämä narut, mistä laitetaan. Käytävän narut. Niin. Sitten tässä on yhden tallityypin, kun se on kengittää, niin tässä on tämmönen hieno kengitystapura. Sitten tässä on sääkartinoita. Ja yksi on sitten ylläpidossa Tampereella. Sitten tässä on sadetakkeja varmuuden vuoksi. Tossa on talikot ja lapio. Ja sitten tossa on lisää tommonen. Sitten voi sanoa niinku nojen puoli tavallaan. Eli täällä takana on niinku tämmöiset riimupidikkeet ja nää loimipidikkeet. Tässä on nyt tällä hetkellä tällaiset valtavat heinäpaalit, mut ei anneta sen häiritä. Ja nää siis näyttää suurin osa tällaisilta, nää suurin osa tällaisilta. Ja vuoroja on siis vaan 4 tässä yhdessä. Ja sitten on myös yksi pihatto, mikä on tuolla ratsastuksen opettajan pihalla, mut no. Se on sit asia erikseen. Just niin. Ja tossa on roskis. Ja tässä on hana, mistä laitetaan, ja tässä on vettä, nyt se on tollanen. Reitti. Sitten kun tossa on talli, niin sitten tässä on tällainen juttu. Tai tällainen. Ja tossa on sitten kaikkea krääsää. Ja tossa on tallikämpän ikkuna. Sitten tossa on lisää krääsää. Ja tossa on sitten, tossa on sitten lantala. Ja tosta vie sit kottarit, toi ihmeen lankkujuttu. Joo. Sitten tossa on 3 kottarit, niin voi sitten vähän laittaa juttuja. Ja tossa on pellettivarasto tai toi kuiviikavarasto sinne. Ja tossa on sit vähän sotkunen heinävarasto. Tässä on taas kaikkea huonoa heinää. Ja tosta sitten pääsee vuoden puolelle suoraan tästä ovesta, mutta se on sitten sisältä kiinni. Ja tossa on sitten. Ja tässä on aina sähkölanka. Ja tossa on ensimmäinen tarha. Ja no. Heinä tommonen. Tollanen, johon voi laittaa heinää. Ja sitten tässä on taas kaikkea krääsää ja tässä on sitten kanit.
Moi! Ja tossa on sit nyt vähän paremmin toi kenttä. Tossa on sitten traikku, millä aina kuljetetaan hevosia. Ja tossa on roskisetut. Ja tossa on sitten portti. Ja tossa on sitten puomeja. Ja tuolla rehuvaraston siinä sivulla, niin siellä on sitten kaikkea juttuja esteisiin liittyvää. Tuolla näkyy noita tolppia. Ja tossa on sitten tällainen ihme naru, missä voi kuivattaa juttuja. Tossa on sitten sellainen, miksi ketot kutsutaan? Niin, tai siis sairastarha tai joku varatarha. Tossa on sitten letku, millä laittanut aina vettä tänne näille. Niin tässä on sitten ollut yksi, kun se ruunattiin, niin sitten tässä oli yksi talli. Heppa. Yksari. Ja tässä on sitten, toi on vuonaan tarha, tässä on sitten yksi tarha. Me tultiin tosta noin, mutta tossa on siis noi tarhat ja kenttä. Ja tuolla on sitten talli. Ja sitten tässä on tietä. Se pitää esitellä. Ja tossa on sit yksi laitsa tossa. Tossa noin. Mut se ei nyt oo käytössä. Ja tossa on yksi laitsa. Ja näitä pitäisi olla yhdistetty, mutta kun tossa oli nyt yksi hevonen, joka piti lopettaa, niin eikä haaste enää. Tässä on sitten vuonajan tarha. Tässä on laitsa siis. Ja tossa on sitten niitten nämä riimut. Ja tuolla on sitten vuonot. Omalle laitselleen. Ja tää on tosi... luulen, he saa ruokaa. Ja tää on aika iso laitsa. Että tää on tästä ihan tonne ja tuolta tonne. Tänne, täällä on ruokaa. Eikö oikeesti joo? Sieltä ne tulee. Joo, ja tuolla on sitten pihatto. Tuolla näkyy toi pikkupiste tossa. Siinä on sitten pihatto. Ja tossa on sitten yksi tarha. Ei kun laitsa, missä ei oo ketään tällä hetkellä, koska ei siinä ole oikein ruokaa. Niin ja tuollakin olisi yksi laitsa, mutta kun se käyttäytyisi, kun ei siinäkään ole oikein enää. Ja sitten tuolla on vielä tosi kaukaan 2 laitsaa. Joo, tässä oli nyt tää meidän tallennittelyvideo ja mun pitää lopettaa tää nyt yksin, koska Jasmin ehti jo lähtee. Jos tykkäsitte, painakaa peukut ylös ja niin kommentoikaa alas, minkälaisia videoita te haluaisitte, koska meillä alkaa loppu ideat. Niin sitten sen takia. Ja sitten tilatkaa tää kanava, jos haluatte nähdä lisää meidän videoita. Ja nyt oli siis videon yhteisvideo. Joten joo. Ja sori, jos tää oli vähän huono, mulla tehdä joskus uusi versio vaikka. Mut joo. Koska ei me ole koskaan tehty tätä ja no muutenkin. Ei tää nyt oikein ollut sillä. Meillä oli vähän kiire ja kaikkea, mut ei ole mitenkään hyvä mun mielestä. Mut joo. Toivottavasti nähdään ensi videossa. Hei hei!